1,2 8-venttiiliseen puntoon parempi kytki löytyy. Eli tämähän on tuossa näkyy tuo alkuperäinen. Tässä on punton kytki, mutta 16 venttiilisen. Ja näissä nyt ei hirveästi eroa oo. Katsotaanpas. Täällä on 18 senttiä. Tässä on 19 senttiä. Eli sentti ero haakasijassa. Käydään kattoo vauhtipyörää. Tuo tosiaan antaa tuo 19 senttiä se parempi. Ja taas täältä tämä 19. Eikä tämä menee. Eikä se 16 venttiilisen kytki menee tähän heittämällä. Vähän pitää tarkemmin keskittää vaan, mutta eipä siinä. Pitäähän se muuten ei keskittää. Näin. Eikä siihen vaan. Mutta jos joku tahtoo tai tarvitsee paremman kytkimen tosiaan 8 venttiiliseen puntoon, niin se järjestyy helposti. Oliko tuo nyt parikymppiä kalliimpi tämä? 100 euron paikat tämä 16 venttiilisen, eli 80 heppasen kytki. Ja samaa olisi tilossakin. Mutta joo, ei muuta kuin asennushommi. Toivottavasti tästä oli jollekin apua.